Moikka! Ollaan täällä Tampereella yhdessä parhaasta luomukaupassa Ruunsaaren sarvessa. Ajattelin tehdä tämmöistä pientä esittelykierrosta täällä. Teille näyttää vähän minkälainen tää on. Tää on nyt muuttunut, eli tää on tässä kauppakadulla ihan lähellä keskustorion tossa vieressä. Ja ihan tässä keskustan kulmilla. Tää on tosi kivan näköinen. Ulkoapäin näyttää tämmöseltä. Kivan näköistä. Täällä on laajentunut tila, että täällä on tämmöistä avaraa. Aivan ihana, että se edellinen Ruunsaaren sarvi oli aika ahdas, että onkin nyt tosi tarpeeseen tuli tää laajennus. Täällä on tän näköistä. Elikkä näitä kuivatuotteita löytyy täältä sitten hyllyistä. Ja kaikenlaista pähkinää ja siementä. Ja kasvistuotteita erilaisia. Käydään vähän läpi niitä, mitä mä täältä yleensä poimin mukaan. Mun suosikkituotteet. No, pähkinöitä tässä nyt on. Yleensä mä ehkä ottaisin jotain noita manteleita tai pähkinöitä. Nyt mä en kyllä ota niitä, kun en mä just nyt tarvi, että hankittua vähän isommat setit. Vähän nopeammin kuin hampunsiemeniä. Nämähän on ihan must juttu. Mut mulla itse asiassa näitäkin on aika varastot täynnä. Sesamin siemenet on kans ihan loistavia. Tahinia voi tehdä itse. Täällä on näitä pesuaineita. Noin kans hyviä. Siellä sitten kätevästi omassa lakarossaan. Maisteita. Tässä pitää mun ottaa jotain.